Se pyörii nyt. Pyöriikö? Mä otan purkan pois suusta. Hyvä. Ei ole kiva, kun jauhetta purkkaa Ei, samalla. ei, se ei ole kauhean kiva. Siis oikeesti me nyt rehellisyyden nimissä, niin Saulilla on kello. Mitä sä rapisutat siellä? Kauhea ääni kuuluu. Kello on Mä siis... laitan purkan pois. Äijä. Kello on tota noin, niin siellä puoli yksi taas ja Sauli on tullut jostain reissuista ja se on niinku ihan väsynyt. 22. Eikä oo. Nyt sulla on väärä kellonaika siellä. Miten niin väärä Siis kellonaika? ei oo varmasti ei oo 22. Se on 21. Täällä on 22, koska täällä siirrettiin kelloja. Joo, totta. Apua. Ei Ilmanko... siirrettiin kello, tunti eteenpäin, niin kello on 22. Ilmanko sä soittelit, että Katri, että voidaanko jo tehdä? Ai Niin. se... Mä oon tänään tehnyt Washingtonista matkaa Los Angelesiin, taas semmoista rapeet 12 tuntia. Ei ollut mitään matka, niin kuin, ei tapahtunut mitään erikoista, että ihan meni, lennot oli ajallaan. Näin, ja niistä on tulossa blogia. Siitä piti sanoa teille, että mun edellinen blogi on kadonnut kuin Pieru Saharaa, koska mulla on edellinen blogi mun Delta-matkasta. Ja mä oon kirjoittanut pari viikkoa sitten mun toisen blogin, mä en tiedä, minne se on mennyt. Mutta tällä viikolla laitan parikin blogia, tulee huomenna tulos Washington-blogia. Yes, yes, mä odotan sitä. Mä oon tosi pikkasen väsynyt tässä. Mä laittanut Katrille viesti, että Katri, mä en pysy enää valveilla. Mä oon matkustanut 12 tuntia, voinko mennä nukkuun. Ja mä tosiaan soitin Katrille eka kertaa tuossa 4 tuntia sitten. Kello on nyt 22, joten älkää ihmetelkö, jos mun suusta ei tule hirveän järkevää tekstiä tänään. Siis mä oon ihmetellyt, että mikä kiire sulla nyt on. Että kello on vasta siellä niinku 12. Ja nyt se olikin siis jo yksi voi kauhean. Hei, täällä kato, siirretään kelloja. Ei kun kelloja olisi vasta joskus... Odota, mikä päivä nyt on? Siis eihän niitä siirretä vasta kuin joskus pari viikon päästä täällä mun mielestä. No täällä kuule siirrettiin jo. Joo, joo, kato, kato. Ai, kato, yllättävää. Kato. No okei, okay. Just, no niin, mahtava, mahtava. Hei, kato. Nyt... Aika aloittaa homma. Oi hitsi, mä kyllä nostan sulle hattua, että sä oot siellä nyt vielä jalkeilla. Mut hei, semmonen sen haluan kysyä, että näetkö White Housein? Näin. Onko se hieno? No mä kerron siitäkin. Kerron nyt vähän. Oliko se no, siis oikein... kaikki kerro nyt, kun mun on pakko säästää ne blogiin juttuja. Kerro lyhyesti, mä haluan vaan tietää, että oliko se niin hieno, kun se on aina elokuvissa, vai oliko sekin yhtä pieni kuin American Idol Studio? Pikkunen. Oli vai? Voi ärsyttävää. Just toi, tota toi on, että sit sä menet kattoo jotain hienoa juttuja ja sit sä toteet siellä paikan päällä. Siis tässä tää nyt sit oli. Okei, no mut mä luen sun blogin no, sitten, mä lupaan. Ei se Valkoinen talo nyt ollut se mun päämäärä, minkä takia mä sinne nyt menin. Mutta oli ihan kiva nähdä se. Mut mä oon kuullut, että se Washington DC ei oo niin hieno paikka. Mä oon kyllä aina halunnut mennä sinne White Housein takia. Mutta... Ai sä tykkäsit? Okei, okay. Onko se vähän sellainen kodikkaampi niinku suomalaiseen makuun, kun se ei oo niin iso? No joo. Just tommonen niinku, no mä kerron sit lisää blogiin. No okei, mä lupaan lukea sun blogin sitten. Hei, mut no, kun sit... mä aloitin kirjoittaa sitä tänään jo, niin mä ajattelin, että mä en halua samoja juttuja. Okei, okay, joo, ei tietystikään, joo. Sauli on nyt vähän tommosella päällä. Mäkään en sit kerro mitään, mitä mä puhun mistään, mitä mä oon kirjoittanut blogiin. Eli me ei voida siis itseasiassa puhua Idolsista ja Voicesta tällä kertaa yhtään. Ei puhuta mistään. Hei, tää hiljentutka. Nimenomaan, sellainen pieni hiljentyminen. Hei, mutta sä kerroit äsken, että sä aiot kirjoittaa myös sinne myös noista Amerikan TV-ohjelmista, niin mitä ohjelmia siellä nyt tulee? Siellä on jotain ihan huikeita, jotain lapsijuttuja. No on ne täällä siis tullut jo pidempään näin, mutta mä oon nyt aloittanut niitä täällä niinku seuraa. Tällaisia niinku reality-ohjelmia, missä äidit laittaa tyttärensä semmoisia niinku missi kouluihin tai semmoisiin niinku siis alle kouluikäisiä, alle 7-vuotiaita, niitä on nyt, mut sanotaan, että kaikki on alle 10-vuotiaita. Apua. Siis tämmöisiä ihan älyttömiä. Siis ja sitten toinen siis, ja et ne oikeesti laitetaan kunnon tällingit niille ja ne laitetaan sinne estraille ja ne on semmoiset missin elkeet. Ja no. Mä vähän niinku, mä laitan siitä linkkiä mun blogiin vielä, mulla on pari sellaista hyvää linkkiä, missä niinku aika hyvin näette, että minkä tyylinen tämä ohjelma on ja miten ne niin kuin äidit käyttäytyy siinä. Et mun mielestä toi niin kuin menee vähän niin kuin sairaaksi. Siis toi on niin sairas oikeesti. Että niin kuin lapselta riistetään kokonaan se semmoinen niin kuin... Lapsuus. Lapsuus. Mm.
Siis... Ja se semmoinen niin kuin leikkimielisyys, että ne laitetaan tommosia, että miksi mun pitää laittaa 7-vuotias lapsi semmoisen aikuisen muotteen? Siis nimenomaan. Siis mä Ja muistan... onko aikuinen tai teini-ihminenkään, niin onko, jos laitetaan tämmöiseen missimuottiin, niin onko se, ei se siltikään niin kuin tämmöistä normaalia No elämää? mitä ne siellä niin kuin sanoo ne paikalliset ihmiset? Onko niiden mielestä tämmöinen ihan ok? Koska jenkit No on sanotaan, ylipäätään tollasia, että ne laittaa helpommin niin 500 kaikkeen. miljoonaa kanavaa. Täällä varmasti aika moni on nähnyt vaikka minkä näköistä ohjelmaa. Siis kyllähän ne nyt varmaan ihan, siis kun täällä telkkarissa pyörii, niin niitä katsotaan, että ne on sit varmaan, tai onkin viihdyttäviä. Voi sanoa, että kyllä ne viihdyttäviä on, jos ne niin ottaa, kannattaa ottaakin ne ihan silleen viihteen kannalta. Mutta siis käy sääliksi niitä lapsia. Että tässä tulee hirveä semmoinen, niin kuin, tiedätkö, tulee niiden vanhempia kohtaan semmoinen hirveä viha. Mä siis... Sitten on tämmöinen tanssiohjelma, niin kuin samantyyppinen, missä laitetaan lapset niin kuin semmoiseen tanssikouluun Niin. ja sitten ne esittää siellä pikkutytöt semmoisia vähän semmoisia seksikkäitä tansseja, tiedätkö, ja sitten, Mä en kestä, koska mä mun lempi, siis leffa, yksi lempileffoista niin on Little Miss Sunshine, musta se on niin mahtava leffa. Ja sitten siinä se tyttö just, ne matkustaa ympäri Amerikan mennäkseen, niin kuin, että se pääsisi semmoiseen beauty contest kilpailuihin. Ja sitten se on vähän semmoinen pulle tyttö. Ja sitten se menee sinne ja sitten ne esittää siellä toinen toistaan hienompia. Se on kaikki jotain alle kouluikäisiä. Ja siis mä oon niin monta kertaa nähnyt kuvia näistä, ja sit, että miten ne pienet tytöt, jotka keskenään tappelee siellä ja on mustasukkaisia toisilleen. Siellähän on niitä kaiken maailman tämmöisiä tavauskilpailujakin jo pienille lapsille. Se kulttuuri on hirveän sellainen kilpailukulttuuri, ja siellä niinku rakennetaan jo sitä tähteä, että vanhemmat just, niin sitten kun niillä on mitä oma elämä, niin sitten alkaa lapsistaan rakentaa semmoisia, niinku, että jos minä en ole pärjännyt, minä haluan, että minun tyttärestäni tulee missi. Ja sitten ne Niinpä. rupeaa pukeen sitä jo 2-vuotiaana, että meidän pikkut Sarah, voi ihanaa! Ja sitten se on Silloin ihan vähän sairasta. ne ottaa omat lapsen sinne, ja niinku, kelle ne tienestit siitä menee kumminkaan, ei Niin. varmasti sille lapselle. Niin, mieti joku Britney Spears, sitäkin on rakennettu kuule pienestä pitäen, kun äiti Linn on halunnut kuule Saran lapsesta. Se on niin Hei, tosta tuli mieleen, kato, kun mä oon siis, ja mä pitäisi sanoa, että tämmönen poikkeaa taas aiheesta, mä oon kattonut tuolla TV-kaista, niin paljon kaikki ohjelmia, noin vanhat tuurikin katoja, siellä pyörii mainoksia uusista ohjelmista, joten mulle aukeaa taas uusia ohjelmia, mitä näen. Ja TV-kaista, että tänään toiminnassa on ylikuormitettu, Mä joten sanoin, mä että ei ole ihme, koska Sauli katsoo siellä niin paljon ohjelmia, niin Ei. ei ole ihme, että se Mä ylikuormittuu. katsoin lentokentällä, kelakka, mä katsoin lentokentällä tänään, Philadelphia lentokentällä, katsoin Idolsin mun iPhoneilla. Tähän Meinasin tää myös on mennyt. koneessa, kun mä olin siellä ihan keskittyneenä. Mulla oli just 2 tunnin vaihto ja se kesti 2 tuntia, kun kelasin mainokset, niin just kerkesin katsoa. Apua. Mutta ymmärräthän sä, että sun äänentoisto ei ehkä ollut mitään parhaita siinä sun Oli. iPhoneissa. Älä Olihan. viitti. Oli vai? Mutta jos on kuulokkeet korvella, kun mulla on hyvät kuulokkeet, kuulin ne tosi hyvin. Sä oot niin Niin. tekniikas edellä mua, Mä mä enkä tiedä siihen, että mulle kuulee yhtään, ruvee ryttyilee. Mun pitäisi ehkä hankkia mullekin kuulokkeet tohon omaan, niin mä voisin katsoa vähän enemmän noita ohjelmia No tuolla siinä mun... sulla on päässä koko ajankin. No niin, joo, pieni kännykkä ja sitten tämmösillä Et, jo... mulla katosi ajatus, mistä mä olin puhumassa. Niin ohjelma, niin mulla tuli näistä, puhuttiin näistä äidistä ja tällaista näin. Niin eikö siellä Suomessa olla joku, mikä se on se Ai, ohjelma? Super Marjo vai se? Niin, Se. kato, kun se oli siitä tuurista tuttu se nainen, se Marjo just, ja sillähän on näitä lapsia, sen niitä lapsia katos sinne vaikka mihin tyrkyttää. Joo, ja siis se itse, niin kuin, että 3 viikon jälkeen, se on tullut se mainoskrippi, niin 3 viikon jälkeen, kun mä oon saanut sen lapsen, niin mä todellakin, mun pitää olla jo timmissä kunnossa. Mä oon sillä, mä siis se ohjelma Mutta alkaa siis tuuristakin 20. ne voi, mutta sittenhän se puhuu, että ne käy niiden lasten kanssa 10 kilsan lenkillä päivittäin ja... Ei herra jumala sentään, tätä mä en oo Sitten kuullutkaan. sit mä katsoin sitä ohjelmasta, tuuriohjelmaa, niin sitten se oli siellä sille vesakeskiselle, niin että tässä on, kato näin mun tytöt, että nämä on tosi hyviä, että jos tää vaan niin kuin jotain markkinarakoa, niin kato, nämä tulee esiintyä vaikka minne ja näin, niin sitten vähän sellaista niin kuin, en tiedä. Apua. Niin mulla puhutaanhan me tuli samasta mieleen vähän siitä ohjelmasta? Marjosta, en sano nyt millään pahalla, koska en ole katsonut sitä ohjelmaa, enkä tiedä tätä Puhutaanko me tyyppiä. nyt samasta ohjelmasta? Onko sä varma, että me puhutaan Se samasta Super ohjelmasta? Mario, mikä No niin, alkaa. joo, just se. Okei. Sama nainen. Niin. Okei. Niin mulla tuli vaan tästä naisesta ihan vähän mieleen niin kuin nämä tämmöiset jenkkiäitit, No, mistä mä ai puhuin vähän. tästä. Ai vähän. Siis, Tuolla odotan. Niin ei suomalainen. Mä kattelin sitä kanssa, niin mä olin, siis niitä mainoksia, mä en mä pysty kattoon koska mä tuun haukkuun sen naisen niin totaalisesti.
Siis mä en pysty katsoa sitä ihan oikeesti. Mua nyt jo ärsyttää niin paljon se tyyppi. Siis pelkkien mainosklippien perusteella. Ei, hyvää päivää oikeesti. Mutta eikö mä oon hyvin kärryyn jo, mitä siellä Suomessa alkaakin? No, mä oon katsoin ihan. Sä enemmän kuin minä. Ärsyttävää. No joo. Okei, okay. Mut okay. Hei, mut siis hei. Tota, niin, pitäisikö lyhyesti puhua jotain Idolsista ja Voicesta? No Idols oli mun mielestä mahtava. Ai jaa, no mut sit sä et oo nähny Voicea. Niin, en oo nähny. Niin, sama sanoinkin. Mä yritin täällä vielä, kun mulla on 4 tuntia aikaa, niin mennä sinne TV-kaistaa katsoa sinne, niin mä en nähny sitä. Joten niin. Mä otan sun nyt ilonpieni informaatio vastaan, mitä siellä on tapahtunut. Mä voin sit kommentoida tätä Idolsia. Niin, sä sanoisit, ehkä sä et... Tai siis, no joo, itse asiassa on ihan hyvä pointti sun sanoa noin, että sä tykkäsit Idolsista, koska sä et ole nähnyt Voiceen, niin sulla ei tule tätä kilpailu, vertailufiilistä. Koska Idols, jos ei olisi nähnyt Voiceen, niin Idols olisi varmaan tosi hyvä. Mutta sit kun on nähnyt Voiceen, niin Idols ei ole kauhean hyvä. Mun mielestä Idolsia, no sanotaan, voiko mä sanoa Idolsista sen verran, että mun mielestä sitä oli parannettu. Niin kun... Aha, mistä kohtaa? No mä en tiedä, mun mielestä vaan, en näkyksi, näyttikö se siitä mun pienestä ruudusta erilaiselta. Mä luulen, että se näytti. Jos sä katsot sitä tämän kokoisesta ruudusta, niin mä ihan oikeasti sanon sulle, että sit kun sitä katsoo 37-tuumaisesta tai mistä ikinä katsookaan, niin, siis sen jälkeen, niin kuule, kun siellä ei ole edes valot päällä, kun ne tyypit laulaa. Siis sä joudut tihrustamaan, että onko tuolla joku vai eikö. Joku Sini istuu siellä portailla, niin sä et edes näe mitään muuta kuin hatun ääriviivat. Tai joku Torsten, se laulu puolet biisistä pimeydessä. Joo, siis en mä nyt puhukaan niistä, laulako missä laulaa, mutta siis sanotaan, että mun mielestä ääni ainakin, mä tiedän johtuksen niistä mun kuulokkeesta jostain, mutta mä olin siihen yllättynyt, että aikaisempina niin kuin tämmöisissä Idols-finaaleissa, mitä mä oon TV:ssä kattonut, niin on tullut semmoisia hirveitä niin kuin mokia ja se laulu ei ole kuulostanut niin hyvältä, niin mun mielestä tällä, en tiedä oliko niitä ääniä tai jotenkin, mä en tiedä mitä siinä oli parannettu, mutta mun mielestä vaikka mun mielestä niin kuin kaikki kuulosti kumminkin niin kuin hyviltä. Joo, se on totta, että kun jonain vuosina on saanut olla ihan myötähäpeä niin kuin sillä lailla tällä, vielä niin kuin ihan siis silloin, kun siellä on 3 jäljellä tyyliin. No, niin, ei, ja mulla ei, oli... ei nyt ihan kaikkina vuosina. Siitä ekastakin, mikä se on se Heikki, joka aloitti. Mm. Ja mulla oli siitäkin, että apua, että miten toi nyt, että kun toi laulu vähän kumminkin ei ollut mikään mun suosikki enää, mutta hirveän hyvin laulu sekin, niin kuin, kun katsoi esityksen. Ihan semmoinen, että voisin kuunnella lisää. Ja... Sä vetti sen ihan jees, mutta mä en vaan tykkää sitä, jotenkin se persoona ei ole vieläkään, että se ei osaa esiintyä. Se on vähän semmoinen nyssykkä, mutta niin. Sitten se Iinahan oli tosi hyvä. Se oli, ja tiedätkö sä mitä, täällähän nyt tänään kato, kun sehän oli hakenut Voice of Finlandia samaan aikaan. Joo, ja sitten kato, siinä oli vielä niin, että se oli hakenut Voice of Finlandia viikkoa ennen, ja sitten se ei päässyt jatkoon. Sen takia, kun se lauloi epävireisesti. Kaikki tuomarit oli samaa mieltä, että se lauloi epävireisesti. Sitten se meni Idolsin karsintoihin seuraavalla viikolla, vaikka se oli allekirjoittanut sopimuksen, että sä et saa mennä muihin TV-ohjelmiin sinä aikana, kun sä oot Voicessa. Ja se tarkoitti sitä, että se Voice jaksohan tulla näyttämään joka tapauksessa, missä se esiintyy, niin myöhemmin. Niin sitten se menee Idolsin, ja sitten itse asiassa se Idolsin koelauluviikko, jossa se esiintyy jo Helsingissä ja pääsee jatkoon, näytettiin viikkoa ennen TV:ssä, kun se Voice of Finland jakso. Eli siis tässä periaatteessa... Siinä näytettiin vaan vilaukselta se, mutta se oli joku, että sehän olisi ollut, siis sehän on vaan sit tuotantotekninen seikka, että se on editoitu sit pois, mutta oikeesti niin eihän se olisi periaatteessa saanut esiintyä, koska sehän olisi voitu näyttää, sitä olisi voitu näyttää siinä vaikka 5 minuuttia, jos ne olisi halunnut sit, se tuotantoyhtiö näyttää niinpä. Sitä. Että sinänsä sillä kävi tuuri, ettei sitä näytetty sit siinä toisessa joo, mutta mä kyllä sanoin, että 17-vuotias tyttö, niin on ehkä parempi mennä Idolsiin enemmän kuin voisi olla. Kyllä, ei. Mä oon tosta kyllä samaa mieltä, että oikeassa paikassa se nyt todellakin on. Ja se oli oikeasti hyvä nyt. Mutta mä oon edelleen vähän epävarma, koska se oli edellisellä kerralla, siis silloin niitä vireongelmia. Että varsinkin, mä en tiedä, johtuuko se jännittämisestä vai mistä, mutta välillä se on oikeasti, silloin sillä menee välillä niin kuin niin. Että mä en tiedä, niin että et tavallaan just mä haluaisin, että se artisti, joka niin kuin, että mä haluaisin aina luottaa siihen, että aina tiedän, että se aina osaa laulaa sen hyvin. Että ei joudu jännittämään sen puolesta, että laulaukset taas epävireisesti. Niin Iinassa on vähän se ongelma, mutta se oli nyt, se oli ihan oikeasti yksi parhaista, se oli aivan mieletön. Mut mitäs Diandra? Siis herran jumala sentään. Siis mä oikeesti, siis mä sanoinkin, että kilpailu voitais lopettaa tähän. Siis se on ihan niin ylivoimainen. Ei siinä ole mitään järkeä. Siis hyvä hyvinkää. Yes. Yes. Ja sit kato, sehän Diandra on lupautunut tulemaan tutka vieraaksi, joku se katsoo meidän tutki aina. Niin. Yes, hyvä Diandra, tulet meidän vieraaksi. Joo, joo. sitten Torsten ei ollut ollenkaan nyt hyvä. Siis se ei ollut ei ollenkaan. Ollut. Ei.
siis, ja mä luulen, että Se se nyt on itse. jotenkin se, vaikka siellä on semmoinen, niin kuin mun mielestä, kun se on laulanut, se on ihan kantava ääni ja se on niin kuin hyvä laulaa, mutta nyt se ei niin kuin yhtään revitellyt ja se oli sillä niin kuin hiljaa hiipi eteenpäin ja semmoinen, niin kuin mä ihmettelin, että koska tämä biisi lähtee ja Justi. sitten se biisi on loppukin ja sitten mä olin silleen, että no mitä hittoa, että ei tämä ollut kyllä niin kuin mistään kotoisin tämä Justi. esitys. Justi. Ja siis, sitä, siis mä luulen, että sillä on nyt vähän se syndrooma, että se tietää, että sillä on hirveästi faneja. Sillä oli siellä studiossakin ihan hirveästi Se oli faneja. tosi muu, niin kuin se oli tosi, silloin se oli suoraan sanoen niin kuin vähän, miten tämä sanoi, niin kuin pahotti mielensä sinne. Selkeästi. Se oli ihan Niin järkyttynyt, että sille selkeä sanotaan niin loppu. kuin negatiivista. Että, Niin, ai, eikö mä niinpä. olekaan tämän kisan paras? Vähän sellainen, että Ihan hyvä, mutta ihan hyvä, että tuli on. negatiivisillekin. Todella, Niin. koska nyt sen pitää näyttää Vastaus. todella niin kuin kykynsä ja taitonsa ensi Niin. kerralla. Muuten se on oikeasti tippumassa. Tai siis kun se siinä on, että se ei välttämättä ole tippumassa vaarassa, sama kuin Arttu. Että ne varmaan pärjää kuule sinne loppuun asti, kun niillä on niin paljon faneja, vaikkei ne olisi niin kuin kisan parhaita. Ja se on se Markus oikein ongelma. ääni, se Arttu on kyllä Niin, se niin. laulaa ihan hyvin, mutta jotain siinä persoonassa on, että sen pitäisi niinku, siis mä tykkäsin enemmän taas jälleen kerran siitä, että ne pystyis myös flirttailemaan. Niillä on kaikilla nyt vähän se ongelma, paitsi Vähän Rihanna, se joka on vaan valmis kielen esiintyjä. lapsuminen sillä Artulle ei ole mikään paras. No ei, ei. Ja siis kun se semmoinen pilke silmä, kun olisi vähän semmoinen flirttailu, mikä sillä Arturilla oli esimerkiksi sieltä Virosta, niin sillähän se osaa semmoisen flirttailevan esiintymistyyliin. Mieti sitä Susannaa, se laulaa tällainen, silmät suurina. Ja sitten se Sini on taas vähän semmoinen, niin kuin, Susanna se muistaa laulaa antaa ihan hymyillä. mielettömän hyvin, mutta siis Niin se laulaa. Susanna on tosi tosi hyvä, mutta se tarttis niinku jotain. Se, Niin niinku, tarvis. ei voi laulaa ihan noin tönkösti. Tai sitten silleen, että et on sitten edes liikkumatta ollenkaan, mutta mulla tuli vähän siitä, kun Susanna oli silleen, että kun se laulo näin, sitten kun se yritti liikkua, niin se oli vähän niin kuin... Niin oli. Sama se Sini, niin siis Jos jotenkin. ei ottaa liikkua, niin istuisi sitten vaikka tai jotain. Se on ihan totta. Se on ihan totta. Ja sitten se Niin. Sinikin jotenkin. Mä en nyt ole lämmennyt siinä. Siis ne hirveän hyviä laulajia, ihan super. Ja mun mielestä on mahtavaa, miten se Sinikin on täysin niinku, ikinä ei ole missään laulanut aiemmin. Ja sitten se vetää tuolla niinku tuolla, että se aivan mieletön ääni. Mut joo. Sitten se Tiina, mä aina unohdan sen. Niina ei ollut ollenkaan nyt jotenkin sytyttänyt. Ei ollutkaan, se Niina ei ollut jotenkin. Joku siinä Niinas, kun mä mietin just sitä, että se Niina on kumminkin niin kuin tosi hyvä ääni. Se antaa varmaan niin kuin Diantran jälkeen toisiksi paras ääni niin kuin laulaa. On. Mutta sitten se, että et, niin kuin, et kyllä mä sen Niinan sieltä vaan nyt tiputtaisin pois ja joo. Vaikka heti, en tiedä. Kyllä mäkin varmaan sit niin kuin aika tytöistä pian. Mä miettisin, mä haluaisin jotenkin, koska sitten se on vähän sitä, että kun siellä on kumminkin se Diantra ja sitten Niina, jolla ei niillä ole samanlainen millään lailla se tyyli eikä mitään, mutta kun sä tiedät, että niillä on molemmilla semmoinen niin kuin vahva aikuisen naisen ääni. Niinpä. Ja sit mä jotenkin sitä Niinaa mä vaan ootan, että mä saan kuulla sen Diantra. En mä niin tiedä. Just, Joku... Se on totta, koska ne on vähän niinku samassa, kilpailee vähän saman tyylisestä laulusta, niinku semmoisesta sarjasta. Että ne tekis varmaan samantyyppisen levynkin esimerkiksi. Niin kyllä se Diantra, kun se on vaan niin huikee. Että jos ei Diantra olisi tuossa kisassa, se Niina olisi yksi varmaan parhaita. Mutta nyt kun se on mutta niin tämä saman on niinku, tyylinen. Niinassa ei ole mitään niinku, siinä ei ole semmoista niinku persoonaa sellaista, Niin. et se on vähän, että sä ootat joo, että se laulaa näin, mutta et sä voi ottaa sit. Eikä mä usko, ei sitä pysty edes siihen Diandraan vertaan, koska ei se Niina vaan mun mielestä pysty odottaa sellaista hirveet repäsyä. Ei niin, ja sitten kun silloin vähän nyt se on jäänyt vähän sen imakonsa, koulukiusatun imakonsa vangiksi, että kun se siitä puhuu niin paljon aluksi, niin nyt se on vähän sitten semmoinen, niinku, että säälikää mua tyttö, joka ei niinku, ole hyvä juttu ollenkaan, koska sen pitäisi päästä sitten niinku, sillä lailla, tiiäksä, eteenpäin, että niinku, oikein niinku, revitelle, eikä sillä lailla, laulaa jotain hempeitä tämmöisiä lauluja, että, niinku, että nyt, siis nyt mä vähän herkistelen tässä. Mun mielestä jos vaan pitää, mun mielestä se on, vaikka se onkin se on niinku, eikö se on vanhempi näistä kilpailijoista oh. on. Mutta mun mielestä se olisi pitänyt saada jo aikaisemmin, tai sit pitäisi nyt vaan niinku, totta kai tää varmaan kasvattaa sitä paljon näin, mutta se, että se ei ole vaan mun mielestä valmis paketti vieläkään verrattuna näihin nuorempiin, koska silloin se ei ole niinku itsensä kanssa jollain lailla niinku sujuu. Se on ihan totta, se on ihan totta. Mutta jos me ollaan nyt unohdettu näistä 10 joku, niin sitten se kertoo vaan siitä, että sen ei tarvikaan päästä finaaliin, koska mä rupesin koko ajan kelailemaan, että ketä kaikki siellä on. Mutta hei, ensi kerralla me puhutaan Voicesta, koska sä et ole tosiaan pystynyt katsoa sitä, kun sun TV-kaista on no, ylikuormittunut. On mutta siis se on mahtava, siis se lava on upea, Axel Smith mä tykkään, musta se on tossa toimii ensimmäistä kertaa oikeasti todella hyvin juonteena, sillä on hyvä itseironia ja hauskoja läppiä, se ei kuitenkaan korosta liikaa itteensä. Ja sitten siinä on niinku
että se onnistuu, tiedätkö, ja nauraa esimerkiksi kömmähdyksille, kun Idolsissa oli vähän sellaisia turhia, pitkiä, hiljaisia hetkiä, sellaisia vähän, että Heikki on kyllä ihana, että ei siinä mitään, se pystyy kyllä aina pelastamaan kaikki tilanteet. Ei tarvitsis kahta juontajaa ehkä niin, siihen. Se on totta, se on vähän niin kuin liikaa siinä, koska Heikki on jo niin täydellinen, että ei siis Niinassa ole mitään vikaa, mutta se on vaan just, että jotenkin se ei tarvi sitä kahta juontajaa. Koska se on Axel Smithkin, niin se on ihan loistava siinä, se pärjää siinä lavalla ihan todella hyvin yksinään. Se menee vähän jotenkin sekavaksi. Sitten se on niin kuin totta, että kyllähän me tiedetään kaikki se, että Heikki on kokeneempi niin kuin TV-juontaja. Niin. Ja siinä lähtee sellaiset läpäheitot. Just niin. Sitten se on silleen, että Niina on hyvä juontaja, mutta sillä jää aina sillä vähän niin kuin jää jotenkin se lause jotenkin kesken. Niin, ja sitten kun ne lukee sieltä prompterista, niin siinä on se ongelma, kun se ei ole enää luontevaa. Kun Axel Smith, musta tuntuu, että se on niin kuin enemmän semmoinen räiskyvä persona, joka pystyy heittämään niin kuin hetkessä läppää, että sen ei tarvi lukea kaikkea sieltä tekstistä, koska nuo juontajat lukee Idol siis kaiken sieltä promptereista. Että se on vähän siinä sillä, että sen huomaa, että kun se ei ole sitten enää niin aitoa. No mut joo. Mut ja tuomareista mun pitää sanoa sen verran, että mun mielestä Jonen Nikula kommentoi niin kuin todella hyvin kaikkea, ja sit mä jotenkin sitten liimataan sitä voutilaiset. Mä en tiedä, joku siinä on vaan semmonen, että mä en tiedä. En mä tiedä, se liimatainen, kun se on se... Niinku, vaikka ne kommentoisi mitä, niin mä jotenkin vaan uskon aina siihen, mitä Jonne sanoo. Se on vähän kyllä ihan itse asiassa totta tänä vuonna, mikä on hassua, että se on nyt kääntynyt ihan näin päin. Koska ennen Jonne oli vähän se heittelijä siellä, mutta Jonne on ottanut oikeasti semmoisen roolin nyt selkeästi, että se on ruvennut oikein... Ja se on niin monta vuotta kanssa ollut, että se on jo varmaan jo kuunnellutkin niin paljon niitä muita, niin, että se niin tajua, mitä haetaan niin. Ja näin. Mutta siis se, että se liimatainenkin, se aina, siis mä tykkään sitten jotenkin persoonana, mutta se, että no se selitti sitä, että se oli ollut kipeä, niin sen takia se oli niin semmoinen flekmaattinen. Mutta jos hän niinku muita haukkuu flekmaattiseksi ja semmoiseksi, sulla on toi hattu päässä ja sitten itse on siellä sillä tällä näin, vähän niinku, tiedätkö, lösähtäneenä siihen, niin vähän mä olin sillä että no okei. Okay. No mut hei, sitten ensi kerralla puhutaan myös niistä Voicen tuomareista, mutta siis Michael Monroe on saanut kyllä paljon negatiivista palautetta, kun se tiputti sen Kristan sieltä jatkosta. Että mä oon kyllä siis todella yllättynyt, että miten Sen hullun, siis hyvällä tavalla hullun, sen semmoisen mikrosortsitytön, joka joo, on... Niin, se tiputti sen. Siis se on ollut kauhea skandaali täällä näin. Estäs. Niin. Mut joo, siis mä en tiedä, siis tässä oli vähän semmonen, että ottaako se mieluummin miehiä jatkoa, mutta en mä halua ajatella sitä, että niinkään. Mut se, kenet se otti sitten, se Toni Hiltunen, niin se oli ihan loistava, se tuli aivan puskista mulle. Mut sit se Kimmo Härmä, niin mä oon oikeesti sitä mieltä, että nää liian konkarit, niin ei ne loppupeleistu pärjään tässä kisassa niin hyvin, kun sit näet niinku oikeesti näet, mit nousevat. No onko siellä se Amanda ja sit se, mikä se oli? Amanda, joo, on. On, se pääsi nyt jatkoon, mitä mä vähän kans ehkä vähän ihmettelen, mutta ja sitten Saara Aalto pääsi siis kans jatkoon. Okei. Okay. Se nyt oli ihan selvä, että se pääsee jatkoon. Mut siis se oli ihan uskomatonta, mitä se kertoi meidän haastattelusta, että silloin on ollut kuule burnoutit ja se on käyttänyt kaiken rahansa laulamiseen. Se ei ole kuin edes matkustellut eikä mitään, vaan se on vaan uraan niin kuin kaiken sijoittanut. Se kuule tankkaa englanninkielen sanoja niin kuin tarkalleen, että miten hän lausuu mitäkin. Ja siis niin kuin, se on niin, kuin niin oikeasti, siis niin kuin, että se on niin kuin päättänyt, että hän tästä tekee sen näin ja niin järjestelmällä. Sillä, että se on täydellisyyden tavoittelija, niin se on just se sen ongelma varmaan tässä kisassa. Mutta mehän puhutaan niistäkin sitten myöhemmin. Okei. Okay. Koska kello on sulla mitä? Kerropa kello. Kello on 2. Kello on nyt tasan 2:00. Joten tähän on varmaan hyvä lopettaa. Okei, puhutaan ensi kerralla lisää näistä kaikista. Mä haluaisin joskus testaa tämän, Katri, silleen päin, että sulla on kello 2 yöllä ja sä oot himassa. Me varmaan kaikki halutaan nähdä tää. Siis todella, siis mä oikeesti niinku... Siis no joo, no sit sä tietysti ainakin mitä mä kertoisin sulle, niitä kaikkia hyviä sanalaskuja ja muita. Niitä komero. Apua. Joo, mutta tällekin on tullut kevät ja mikä on aivan ihanaa. Ai että. Et me nautitaan nyt kansi auringosta täällä. Se on kiva. Mut me mäkin pääsin Washingtonissa nauttii keväästä. Ai mahtava. No niin joo, keväästä totta, kun sulla on aina ennen kesä siellä vaan. Niin, mutta siellä oli kevät. Siellä oli 20 astetta ja kevät. Oi ihana. Siis vähän niin. Suomalainen ja toi ilma. Se oli vähän, kun puut rupesi vähän vihertää ja nurmi oli semmoinen vihreä. Se oli nätti. Ihana, mä odotan, että puut vihertäisi täälläkin jo kohta. Mutta hei, hyvää yötä sinulle sinne ja kaikille ihanaa viikkoa. Ja nyt jatketaan sitten näistä
Jatketaan. Ja Satuhat oli niin tylsä viimeksi, että siitä ei puhuta. Se Nyt oli otetaan vähän pieni. semmoinen rikoinen. Joo, ei siinä ollut mitään muuta kuin hauskaa se, kun se, että ne oli tavannut, niin sitten ne 5 tuntia oli puhunut puhelimessa muun muassa siitä, kun Nummelassa on Hong Kong. Iso Hong Kong. Iso Hong Kong. Niin siinä sitten, siihen on hyvä lopettaa. Onhan niin tarjolla taloja vaikka mitä jättikokoisiin jossain päin Suomeen. Apua. Just näin. Hei, mut ihanaa, me palaamme asiaan ensi viikolla. Palataan astioille ensi viikkoon, hei! Yes, yes. Moi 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 moi!